Hei Twilight, miksi me hengataan täällä ponien kalmotarhassa? Tarvitsemme 6 ponia, että harmonia-elementit toimisivat. Spike, Fluttershy tappoi Rainbow Dash ja meidän on palautettava hänet eloon. Vähän sä puhut outoa paskaa. Aion käyttää mustan mankien henkiinherätysloitsua. Herättäisiks mun penikse? Seksillä. Hä? Sä alla mulla nukkuva, kutsuin kuulen nousehan. Läpi tuonen virran kulje vaan, saa päälle maan, käy auttamaan. Taisi olla väärä loitsu. Mokailetkos lisää, Einstein? No eihän ideani tuohon loppunut, Spike. Olehan nero! Tässä on R-5000. Se on ylittää Rainbow Dashin joka suhteessa. Mietin, että jos emme saa oikea Rainbow Dashia mukaan, niin voimme aina rakentaa toisen tilalle. Oot idiootti. Purska tapa tuhoa. Vituiks meni viisas. On vielä keino, jota emme ole kokeilet, Spike. Twilight, sä oot aina ollut vähän hullu, mut nyt sä meet kyllä jo tosi pitkälle. Historia on täynnä hulluja kuomassani. Tarpeeksi korkea-älyn omaavat miehet tai naiset ovat aina olleet yksinäisiä sieluja, jotka ovat uskaltaneet rikkoa tapuja. Hyvän asian eteen meidänkin on tehtävä samoin, siitäkin huolimatta, että tekomme olisi tietoinen hyökkäys rauhaa yhteisömettä ja kaikkia moraaleja vastaan. Jääk. Kuules heiluu tuules, nörtti. Ota Raato, meidän on häjyttävä ennen kuin poliisi näkee. No sä määräät. Tää on kyllä vitun häröjävä. No niin, kuuntele Spike. Mitä näiden seinien sisällä tapahtuukaan, se pysyy myös niiden sisällä. Jos joka poni tietää, että harrastamme tänään jumalatonta ja sanoin kuvaamatonta luonnonlakien kuvainraasto, yleinen tietämättömyys leimaa meidät iäksi sairaaksi irstailijoksi. Raiskataaks me se? Spike, tämä on vakava! Et voi kertoa kenellekään, koska muuten olemme pulassa ja... Sanoitko sä muuten äsken joka poni? Meinaan, että tää slangi on vähän outoa. Eikä taivu kauheen hyvin suomeksi. Ja siitä huolimatta viljelet puheessa tota sanaa. Oliks toi siis tarkoitettu vitsiksi vai oliks se meinaan pelkkä anglismi? Joten... Mitä? Hei, mä oon hiljaa, en pukahda, okei? Mä vaan satun olemaan paikalla tänään. Anna nyt vaan sille sähköä, okei? Mä menen istuu tänne. Hei oikeesti nyt, mun muija koittaa pistää mut katkaisuun. Tätä minä kutsun taikuudeksi. Nyt Spike, vedä vahvasta! Sanoisin tähän jotain sähäkkää, mutta ei varmaan sopi. Tuo riittää, sulje virta!
Yo Rainbow Dash! Oks ok? En tajua. Aina kun leffossa isketään sähköä kuolenkehoon, ne herää henkiin. Ei se sitten olekaan niin helppoa. Sanontahan kuuluu. Miksi piskata kuollutta hevosta? No jaa, peitä se uudestaan multaan. Että antanut mulle synttärilahjaa viime vuonna. Horatsu! Rakas prinsessa Celestia, tänään opin, että... No, jospa oppisin jotain huomenna.